Lapset tarvitsevat aikuisia. Kaikki lapset tarvitsevat aikuisia. Ja erityisesti nämä lapset tarvitsevat meidän aikuisten apua. Ja että mä saan olla niin kuin heidän apuna heidän elämässään, niin se merkitsee mulle aivan tosi paljon. Kummius merkitsee minulle tosi paljon. Se on tuonut mun elämään aivan uutta sisältöä. Tämä on aika uskomaton hetki tässä nyt, just tämä hetki, saada olla näin lähellä näitä kahta lasta. Mä oon tänään saanut tutustua heihin ja heidän perheisiin. Ja tää on niin uskomaton tunne, että ei tätä voi sanoin kuvailla, että mitä tässä tuntee. Että tätä täytyy sulatella jonkun aikaa. Do you know already what you want to be when you are so big as your father and your mother? What do you want to be? Doctor. A doctor? Okay. Mä toivon, että he saavat pysyä terveinä, että he saavat käydä koulua monta vuotta ja eivät joudu töihin pellolle hyvin nuorena. Ja toivon tietysti heidän perheilleen myös samaa, että pysyvät terveinä ja että heillä on mahdollisuus saada lähettää lapsensa kouluun tosi pitkään.